Morjesta, moi! Se on Temetus täällä Layers of Fearsin parissa jälleen kerran. Viime jaksossa kerrotaan nytten tässä. Saimme tämmöisen sormen, jonka me laitettiin tähän meidän hienoon maalaukseen, mestariteokseen, mikäli onkaan. Ja meiltä puuttuu yksi osa siitä, mestariteoksesta. Mutta mennäänpä etsimään se meidän viimeinen osa. Puuttuva palanen. Mennään tänne. Sillä tällä on jo ovi auki. Pylvät keskellä käytävää. Viimeksi oli semmoista säikähtelyä, että huh. Oli joku nainen tässä. Jokin todella pelottava. Tässä on omenoita vähän se. Eipähän kuolla nälkeen. Availe. En minä jaksa avata, en ole kumminkaan mitään jännää on. Oi. Spooky. Siinä on komia maalaus. Joku alien vampyyri, jolla on lemmikki rotta ja mitä? Keri. No, rottia ei nyt niin pelottavaa, mutta... Maalaukset suli siihen. Ei, tää paikka on tupessa. Niin. Mistä mä pääsen pois? Tuolla on ovi. Mennään siitä. Pahustaa se itku. Mutta mehän mennään taas pelaa. Että sä käytät oikein kunnolla. Uei! En mä halutka apua! Älä seuraa mua! Kattokaa, sieltä tulee apua, ovi kiinni! Nyt. Juosta äkki. Kohtaiset ilmestyy taas meidän eteen ja meihin. Tässä on avoin ikkuna, mutta ei osaa hypätä, joten me en päästä siitä. Ja taas ne pelikatso sotkemassa. Ei ne vaan osaa. No. Geronimo! Noniin. Tipuimme katon läpi. Ei, yksi kynttilä kulmassa, se ei tiedä hyvää. Ja menen vielä kellariin. En halua mennä tänne. En niin haluais, mutta on pakko. Että peli etenee. Noin. Veivataan vähän. Mitäköhän sieltä tulee? Jotain pelottavaa. Herra Jumala. Kuulostaa ainakin pelottavaa. Ja sieltä tulee... Mikä tuolla? Mä en saanut selvää tuosta. Se on kasa maalauksia. Taisi olla aika pitkä matka. Apo, kohta tulee jumpscare. Nyt kuumottaa.
Ne näyttää vähän roskapusseilta. Perre, josta syytäkin vaan siitti. Tulipalo. Tulipalo. Can you even paint anymore? Mitä mun pitää oikein tehdä tällä? Oikees. Pitääkö mun kirjoittaa jotain? Mutta mitä? Nyt mä tiedän, mitä mä kirjoitan. Siinä on komi. Eiku hetkone, nyt mä tiedän. No niin, pyys. Den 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 den. Siinä on. Ja se on jees. Hei, mihin temetsu meni? Minä kirjoitin sen tylvän vaivalla ja sitten se vaan pyyhitän pois. No ihan sama. Mä en tiedä mitä tuohon pitää laittaa. Kohta tulee semmoinen jumpscare varmasti, että huhhuh. Koko ajan sanoo huhhuh. Alkaa ärsyttää itteeni. Aina kun mä avaan joka oven jalkaa. Mikä tämä? Lamppu pyörätuolissa. Kohta kumminkin meidän päälle ajaa. Ihan justis, ihan justis. Kuumottaa avata joka ovi, koska jos siellä on se noin. Ei tän oven takana ainakaan. Oisko tämän? No joo, vessahan on se pelottavin paikka koskaan. Tää me katsotaan. Täh? Hetkinen. Mennäänpä uudestaan. Uudestaan. Jop. Siis täh? Ei, tossa on se nainen. Nyt tulee jumpscare ihan muu. Ei tullu. Mitä hemmettä? Kohtakin oli semmonen, että varma. Pitääkö me uudestaan? Joo. Nyt olemme tämmö käytävässä. Tuleeko nyt jumpscare? Siinä on piano. Ei kuinka kauan pitää jatkaa tätä? Yritänkö mä huuttaa itteen? Ei. Nukkeja. Miksi? Pahin painaja on sen nukkeja. Piano. Mitä nytten tässä tapahtuu? Peruskuiskailut. Hei, olemme taas hereillä.
niinku peilikuva tästä vessasta. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience, a critical eye on things. I knew what I had to do. I gouged it, scooped it up like ice cream, felt like a butcher, a monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth. Okay, yes. Löysin ja tämmöisen silmän. En tiedä mitä mä teen sille. Häh? Maalaus. Se olikin liian helppo ollakseen totta. Emme. Eihän tämä jakso näin lyhyet voi olla, niin meihän pitää jatkaa. Ei. Onko täällä ovea? Pitäis päästä pois täältä. Hei, wow, jumitoin tossa hetkellä tuo tuoli. Oisko täällä jotain? No. Pitääkö nyt mun painella löytää nämä pikkuiset esineet. Varmasti yksi tässä tammipäivä. No ei ollu. Ainakaan vielä. Tuossa yks. Oh no! Nyt sinne mennään. Ai ei ei. Mä kato. Noista siivottaa. Onko tänne ilmestynyt ovi? No ei tietenkään. Mitä? Tässäkö me katsomme tämmöistä tammipeliä? No mä jaksa katsoa, mä osaan itse edes pelata koko peli. Katsotaan. Kisu Miri. Mitäs kisu? Herra jästä, sitä ei oo rotta. No ei mitään. Ei mitään. Nothing. Mä en paina mitään. Tämä itestään pyörii vaan. Vois? Miks tää pyörii itestään? Mä en tajua. Kissa auta. Mä haluan pois täältä, että mä alkaa pyörittää jo. Et oo tosissas. Mitä mun pitää tehdä nyt? Taas joku pikkuseikka, että mikä on. Kato. Hyvä tää jätkä lopetti pyörimisen. Siinä on kulon trio. Kolme veljestä. Taas se alkoi pyörimään tätä. Ei tää häiritse. Todella paljon tää pyörimme. Mikä tuo ääni on? Mistä mä löysin tamminappulaa? Onkohan se tässä hyllyssä? Katossa?
Siis oikeesti, en mä voi jumittaa nytte. No niin, nyt katsotaan tarkasti. Joka paikka. Ei mitään. Ei mitään. Olisiko tässä mitään? Ei. Joka nurkkaus. Vai pitääkö mun aina tänne tulla, kun mä löydän jonkun niistä puuttuvista palasista? No, nyt etii tässä palanen. Nyt. Eikö sinä ole rahaa kampoja ja harjoihin? Ei hätää, osta tämmönen maalaus, josta tulee niitä ihan tusinoittain. Onko se palanen jossain täällä? Missä se nyt on? Ei me olla näin vaikeeta. Tuolla. Hyvä. Löytyhän se, ei mennyt niin kauan aina. Siinä on jonkun sydän tyypittämässä. Paikka muuttunut. Okei, se on hyvä merkki varmaan. Ui, meillä on täällä oikein hyvä aamupala tai iltapala, mikä aika nyt onkaan varmaan iltapala. Syöminen. Raakaa rotta. Meillä on parasta ruokaa. Raaka ratta. Siis onko tämä nähty, että pitää löytää noita nappia? Täällä on, ui, herrejestas. Nyt on vähän isompi alue etittävänä. Vesi on pentty, tänne omenoita, hyvä. Ihan perus. Mitä nyt kiinni? Kiinni? Täh, oliko se noin helppo? Pitääkö laittaa, että onko täällä vähän enemmän tässä osassa? Katsotaan yläkerta. No. Sinne meni pallo. Olihan täällä vielä. Mitä? Mitä? Täällä on joku juna. Sinne meni kaikki napit.
käyhyytiin tällä joo käytiin. Jumping all around, jumping all around. Missä me ei olla käyty? Täällä ei olla käyty. Ja boom. Onko täällä 2 vai 3 näitä? No niin, nyt tarkasti. Ei haluta, että mennään koko jaksoa tähän. Ei auke. Aukesa se. Siinä on vauva lähtövalmiina. Montako näitä tulee oikein? Onko jo valmista? Ei tietenkään. No mikä siinä on? Jatkuuko tää koko sammaa? Jatkuu, mitä mä teen oikein? What should I do? Mitä? Miksi tää pyörii itestä? Menikö peli rikki? Vai kuuluuko se asiaan? Ei oikeesti mä en jaksa tätä peliä, kun pitää pyöriä koko ajan ympäri. Äkkiä, ota nyt se. Äkkiä. Jos mä juosta äkkiä tänne. Mee. What the fuck? Nyt se. Siis mitä mun pitää oikein tehdä? Mä en nyt oikein ymmärrä. Mitä mä oon huomannut? Ne joka Layers of Fearsin jaksossa on hirveitä jumitusta. Joka ikisessä jaksossa on joku kohta, missä jumitetaan. Jumping all around, jumping all around. Mitä mun pitäisi tehdä? Ei tämä mihinkään. Siis nää luukut avautuu. Jos me teemme näin. Mitä ihmettä? Aukeeko tuo? Ei auke. Siis liittyykö tää jotenkin näihin luukkuihin? Hetkonen, pitääkö mun tehdä niinku näin aukasta nämä? Ja sitten ottaa. Onnistuisko? Tää. Sitten tämä. Näin nämä. Tätä ei voi itse aukasta. Mitä ihmettä, jos tämä auki.
Ja tämä. Ja tämä. Tai joku busle, mutta miten tämä toimii? Jos laitetaan tuo kiinni. Nuo kaikki mennä, mutta tuo ei. Hetkonen, jos mä teen näin, laitan ton kiinni. Ja tämä aukasen. Ja nämä muut tästä myös. Ei se vaan toimi. Se ei vaan toimi, jos mä vaan otan tämän. Mä en tajua nyt yhtään, mitä mun pitää tehdä tässä. Pitääkö olla niin, että ne kaikki olisi niinku auki? Jos tuo ja tuo jätetään noin. Siis tämän tarkoitus on varmaan niin, että nuo kaikki nämä neljä luukkoa pitäisi olla niinku yhtä aikaa auki. Mutta miten me saamme ne auki, se on se kysymys. Ottaako nämä kuvat yhteen? No ei kyllä. Tuo vaan auki. Jos nää kaksi auki. Mulla menee kohta hermot tähän busleen tässä. Nää kaksi auki. Nuo on kiinni. Jos me aukastaan nämä kaksi täältä. Siis näitä yhdistämme niin monta. Ei. Me mikä ihme sinä on? Hermotan tässä menee. Jos yksi kerralla. Siis tää. Jos mä teen niin, että mä vähän leikkaan tätä videota, kunnes me päästään siihen lopputulokseen, että mikä näistä on se oikea ratkaisu. Joten nähdään ihan kohta. Joo, moro vaan kaikille taas. Nyt en minä huomasin, että ei meidän tarvitse mitään yhdistelmää tehdäkään, koska täällä on tämmönen esine. Niin. Laitetaan tämä tähän niinku se ei tuu takaisin siihen. Kesti joku aika tuokin tajukuta. Taisko mä etitä? Miten pitkästi tämä on etänyt? Täällä me ollaan käyty. Mutta taas tuo. Yhtäkkiä vaihtu kuva. Mitä tuo esittää? Jotain sydäntäkin? I don't know. Wow, meillä on muuttu paikat. Viimeinen palanen. Nyt musiikki nopeutuu.
kovenee. Mitä tapahtuu? Boa. Joo, se taisi olla sydän. Mä en toi yhtään kriippaavaa oo. Ei yhtään. Meidän maalaus. Saamme viimeisen osan paikalleen. Ja siitä tulee. Yes! That's it! It's beautiful. Hetkone, onkohan tuo maalauksen henkilöni, se joka, me, joka on säikytellyt meitä. Mitä ihmettä? What is this? I don't understand. No. Stop it. Joo, ei yhtään kriippaavaa. So close. This time. I almost had it. Sinne meni maalaus. Työllä ja vaivalla tehty maalaus. Sinne meni kaikki työ hukkaan. Mihin me nyt mennään tämän maalauksen kanssa? Sinne omiensa joukko. Onko vähän yritetty maalausta lopettaa, mutta ei onnistunut. Kaikki samanlaisia. No pelataan vielä. Olisikohan tämä vähän finaalia? Jos tää loppuu jo ihan käsillä, niin pelata nyt. Onko tämä finaalijakso? Sen saamme tietää ihan kohta varmaankin. Avain. Musiikki kuulostaa siltä, että ollaan aika lopussa varmaan. Ei mene avain tänne. Mennäänkö tänne? Wow. Vähän kertausta mitä olemme saavuttaneet. Onko täällä? No ei, täällä on näitä samoja maalauksia. Eikä täällä mitään oo. Olisiko täällä alhaalla sitten? Onko täällä? Ei. Ei ollut siellä mitään. Tästä se kaikki alkoi. Dear sir, this a reminder that your payment was overdue as of January 26th this year. Enclosed is a statement of the account for your reversion. Therefore, I must inform you that your order has been suspended. Please arrange the payment within next 7 days, or if you cannot make full payment at this time, please contact us to make payment arrangement that is mutually acceptable. If you fail to complete, we will be forced to take case to court. Regards, Ronald Wilkins, joku.
Okei, mutta mihin mun pitää mennä? Se olisi hyvä tietää tässä. Vai tänne? Nyt mentiin. Meidän hieno maalaus meni sinne. Kaikki meidän tavarat, mitä me kerätti. Pois. Hetkone. Ei, mä en jaksa aloittaa uudesta. Finishing touch. Siinäkö se oli? No näköjään, tämä oli sitten finaalijakso. No, oli kyllä ihan hyvä peli oli. Tykkäsin ihan itse hyvin tästä, mutta ei nyt niin pelottavaa, mutta jotkut kohdat oli semmoisia, että pelottavia. Joo, mutta kun olemme saaneet nyt tämän lopetuksen, niin seuraavaksi aloitamme sitten pelaamaan läpipeluna. Aloitan pyörittämään kahta läpipeluta nytten, ja näet tulevat olemaan Outlast ja Journey. Kaupeli ja sitten semmoinen vähän hienompi, lyhyempi, vähän lyhyet peli, Journey. En ole itse pelannut sitä paljonkaan. Mutta näemme seuraavan kerran sitten jommankumman parissa Outlast ja Journey, en vielä tiedä. Mutta kiitos kun katsoit tämän finaalivideon Layers of Fearistä, jota ihmeessä yläpeukkua. Niin, jos tykkäsit tästä videosta. Mutta kiitos. Se on mun puolesta. Moro.